Hei, minä olen Nauri Nykänen, 54-vuotias baarimikko Helsingistä, Pohjolan Pariisista. Olen sitoutumattomana ehdokkaana Vasemmistoliiton listoilla vuoden 2017 kuntavaaleissa ja haluan kertoa sinulle nyt, mitkä asiat minulle ovat tärkeitä. Omassa elämässäni minulle ovat luonnollisesti tärkeitä ruoanlaitto, kissat ja ennen kaikkea meidän stadi, Helsinki. Helsingissä on monia asioita, jotka vaativat hiukan oikaisua tai ehkä parantamista. Sitä varten minä olen täällä. Otan esimerkiksi asuntopolitiikkaa. Minun mielestäni Helsingissä pitää olla enemmän kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja. Jos verrataan vaikkapa muuhun maahan, niin 28% vaikkapa Hämeessä yleensä riittää ihmisille ansiotuloista elinkustannuksiin, asumiskustannuksiin. Mutta Helsingissä se saattaa olla jopa 60%. Eihän se näin voi mennä. Oletko samaa mieltä? Sitten on tämä kirjan yhdistämä sote. Se on kaikkien huulilla, mutta ymmärtääkö kukaan, mitä se oikeastaan tarkoittaa? Ainakaan mä en ymmärrä. Mutta mulle henkilökohtaisesti se tarkoittaa sitä, että sosiaali- ja terveyspalveluita ollaan niin kuin vähentämässä ihmisiltä. Helsingissä on 25 terveysasemaa, joita ollaan osa poistamassa. Miksi? Maksuttomat terveyspalvelut kuuluu kaikille. Terveysasemia ei saa poistaa, vaan niiden pitää olla palvelemassa alueen asukkaita. Tämä on itsestäänselvä asia. Ja sitten on koko ajan ne pahenevat nuorison mielenterveysongelmat. Olisi se hienoa, kun joku tekisi jotain ennakoivan mielenterveystyön eteen. Eikö olisikin? Mä en todellakaan väitä tietäväni vielä kaikkea näistä asioista. Enkä tiedäkään. No niin, mä tarvitsen sun apua. Kerro mulle, mikä tässä kaupungissa sun mielestä mättää. Yritetään yhdessä tehdä jotain. Yhdessä toimimalla asiat tuppaa järjestyä. Aina puhutaan siitä, että mistä ne rahat. Tuohonkaan mä en osaa vastata, mutta mä oon ihan varma, että ne rahat löytyy, jos vaan tahtoa löytyy. Äänestä 317. Nauri.